No niin, tässä on klassikko keissi, missä sä yrität rauhassa istua sohvalla ja pentu ei vaan jätä sua rauhaa. Se hyppii, haukkuu, puree, riahuu ja tekee kaikkea muuta paitsi rauhoittuu ja se oikein janoo sun huomioon. Se voi olla treenin puute, se voi olla aivotyöskentelyn puute, huomioonhaku, rajojen testaaminen, mutta miten tää oikein saadaan loppuun? Eka virhe, mitä monet tekee, on, että ne loputtomiin yrittää kieltää pentua tai työntää sitä pois tai että menee itse alta pois, mutta mitä tää oikeasti aiheuttaa? No pentu saa jonkun reaktion ja haluamansa huomion, mutta se ei tästä varsinaisesti opi vielä mitään. Pahimmassa tapauksessa vaan aktivoit sitä pentua antamalla sille sen huomion ja sen viretaso vaan nousee. Mutta miten se oikein saadaan loppuun? Kokeile mieluummin seuraavalla kerralla olla huomioimatta sitä pentua mitenkään ja vastavuoroisesti heti kun se käytös on hyvää, niin merkkaa ja palkitse se siitä. Jos tää ei auta ja siitä ei meinaa tulla yhtään mitään, niin sä voit myös pitää pennulla hihnaa sisällä ja ohjata sillä pentu tarvittavan napakasti pois. Sitten kun pentu rauhoittuu, esimerkiksi sit menee istuun tai menee makaan, niin merkkaa tää käytös ja palkkaa pentu siitä. Muista, että mitkään ohjaukset ei saa tuottaa tarpeetonta kipua tai kärsimystä, vaan tarkoituksena on ainoastaan näyttää pennulle, että tää ei ole ok. Tääkin on lopulta hyvin yksinkertainen juttu, kun vaan tietää mitä tekee. Muista säkin seurata, jos haluat lisää arjen koiravinkkejä.